Noniin, Aksu, Kauhukimara ja tuolla Jussi pimeydessä. Tänään me katsottiin, no mä haluaisin sanoa Disneyä, mutta ei tää nyt enää ole Disneyä, koska tekijäoikeussuoja raukes nallepuhille. Ja osa teistä varmaan tietää, mihin tää on menossa. Me katsottiin tää paljon kohua herättänyt elokuva Winnie the Pooh, Blood and Honey. Eli slasher-elokuva nallepuhista. Ensinnäkin tällä on Rotten Tomatoes kriitikkoscore on 3% tällä hetkellä, että niinku. Mutta mun mielestä tää oli itse asiassa ihan hyvä. Ja mä jostain syystä alun perin, kun mä kuulin tästä, niin mä kuvittelin, että tää on niinku perusslasher-elokuva tyypistä, joka pukeutuu nallepuhiksi, mutta ei. Tässä ne on kirjaimellisesti nallepuh ja nasu. Kohtuu, siis tämän budjetti on ollut joku 100 tonnia, että ne naamarit on mitä on, mutta niin kuin ainakin ne on sinne päin. Niin kuin vaikka nallepuh näyttääkin rekiltä. Nallepuhin tunnistaa, nasua ehkä ihan niin. Ei, nasu on aika karun näköinen, mutta se nyt on sikahybridimies, niin minkäs teet? Että se on niin kuin kaupasta ostettu naamari, mikä sillä on päässä, mutta jos ei se nyt sinänsä haittaa, niin ja sitten siellä täällä vähän huonoa CGI-verta, mutta niin mistä tämä nyt kertoo? Siis Risto Reipas oli 100 hehtaarin mikä helvetti se nyt on? 0,5 hehtaarin metsä. Niin no kuitenkin siellä metässä. Ja leikki niiden nallepuhujien ja muiden kanssa niin kuin aina, mutta sitten Risto Reipas kasvoi aikuiseksi ja lähti pois ja jätti ne sinne oma onnensa nojaan, niin niistä satuhaamoista tuli feraaleja. Ne söi ihan. Ja sitten ne rupesi tappaa ihmisiä ja syömään niitä. Ja sitten Risto Reipas tulee takaisin sinne metsään etsiä niitä. Ja sitten ne kaappaa Risto Reippaan vangiksi. Ja sitten joku naisporukka tulee johonkin mökille viettää jotain viikonloppua jostain syystä. Ja sitten nallepuh tulee ja tappaa ne kaikki oikeastaan. Ja sitten jostain syystä 80-luvun power metal bändi vastaan nallepuh lopussa. Niin ei oikea power metal bändi, mutta ne tyypit näyttää siltä. Niinku, tää on niin peruslasher kuin tää vaan voi olla. Siis se on kirjaimellisesti nallepuh, ja joka on pukeutunut semmoiseksi hillbilliksi. Sillä on se kauluspaita ja ne koko haalarit. Ja sit mäiskitään menee, ajetaan pää yli autolla ja työnnetään puusilppuriin ja lyödään lekalla naama pois ja joltain revitään pää irti ja lyödään puolet päästä irti kämmenellä. Ja kyllä. Ja sitten jostain mykistävästä syystä nallepuh pystyy lyömään tosiaan puolet päästä irti kämmenellä yhdellä lyöllä, mutta se ei saa 2 lyöllä tuulilasia rikki yhdessä vaiheessa. Ja näillä on noin minuutti eroa näillä 2 kohtauksilla. Niin, aika lailla. Plus lopussa jostain syystä käsittämättömästä syystä, mitä ei ole millään tavalla selitetty missään vaiheessa nallepuh komentaa mehiläisiä. Tää on niinku. Mä ymmärrän, minkä takia tää on, siis jos nallepuh on sulle kauhean rakas lapsuuden sankari, niin ehkä tää nyt ei ole sun elokuva, mutta mun mielestä tää oli ihan hyvä. Siis niinku myönnetään, mua ei ole kauhean vaikea, niinku, siis silleen, että jos se on slasher-elokuva, niin mä oon melko varmasti viihdy aika hyvin. Mut mun mielestä tää oli ihan jees. Niinku, ei tää nyt mikään niinku mestariteos ole, mutta ollaan me nyt katsottu paljon pahempaakin tähän ohjelmaan, että niinku tää oli ihan halppislässeristä oli yllättävän hyvä. niin, että niinku Tapon täytti tosi hyviltä itse asiassa. joo, siis ne näyttää, jos ei nyt muutamaa kohtaa siellä täällä vähän CGI-veri, mikä näyttää vähän miltä näyttää, mutta pääasiassa ne tapot on ihan hyvän näköisiä. Ne on aika väkivaltaisia ja niin kuin, silleen eihän siinä nyt niin kuin juonta juuri ole sinänsä. Mutta niin, ja tälle on varmistettu jatko-osa, mikä me tullaan katsomaan, koska mun ja Jussi uusi juttu on nyt, että jos niin kuin oikeasti me ruvetaan tekemään tätä, että niin kuin Disney-hahmoista tehdään väkivaltaisia slasher-elokuvia, niin me katsotaan nämä kaikki. Koska miksei? Ei hävitä ainakaan mitään. Niin, ei. Jos ensimmäinen osa oli tällaista laatua, niin loput on varmaan ihan hyviä. Kakkonen on todennäköisesti, koska ainut niin kuin miinus, mutta isoimpia miinuksia, niin tää loppuu kuin seinää. Et niin kuin se kirjaimellisesti yhdessä vaiheessa vaan leikkaa ja lopputekstit. Et silleen, että ilmeisesti tässä vaiheessa jo oli selvää, että me tehdään tälle jatko-osa. Itse asiassa lopputekstien lopussa taitaa lukea Winnie the Pooh will return.
Mutta se on voinut tulla, että tuo on tullut teksti sinne niin sen jälkeen, kun tuo on tullut sitä kansainväliseen levitykseen. Se voi olla. Koska tähän piti olla vaan semmoinen, että muutamissa paikoissa Briteissä yhtenä iltana näytetään tämä elokuva ja se on that's it, että tätä ei pitänyt tulla edes pitää niinku kansainvälistä levitystä. Sitten, no, internet on hieno paikka ja siellä alkaa asiat leviämään ja sitten me saadaan meillekin tietoa tämmöinen hienous kuin Winnie the Pooh. Blood and Honey. Mutta niin oli siinä kuitenkin se, että niin alussa selvästi niin siinä tulee semmoinen animoitu alku, niin siinä selvästi näytetään ja mainitaan Kani ja Pöllö myöskin, jotka syö ihan Nallepuhin ja Nasun kanssa. Ja niitä ei näytetä koko elokuvassa missään vaiheessa. Niin säästetäänkö niitä jatko-osaan sitten budjettisyyt, mikä ikinä onkaan, mutta niin... Vai onko ne vaan syöty eikä vaan kerrottu elokuvassa? Niin, mutta ei siellä ollut kuin ihan hauta siellä. Mutta jos ei nyt tykkää niin paljon, niin sitä muista. No meidän pitää varmaan odottaa sitten jatko-osaa, mistä ohjaaja on sanonut, että Nallepuh saa moottorisahan. Siitä tulee ääs. Niin. Se moottorisahoista puheen ollen oli tää paljon parempi kuin se uusi Texasin moottorisahamurhaaja, mikä ei varmaan enää uusi, mutta se mikä Netflixiin tuli se joku, oli ihan hirveätä paskaa. En oo katsoa. Juu, et ole menettänyt mitään. Et niin Texasin moottorisahamurhaaja on muuten sarja, missä on niinku, se on kauhean ylistetty kauhuelokuvasarja ja siinä on yksi hyvä elokuva koko sarjassa. Se ensimmäinen. Ja kakkonen sinänsä, että se on parodia niinku siitä ensimmäisestä, mutta loput on niinku käytännössä ihan jumalatonta paskaa. Ja silti ihmiset jostain sitä rakastaa sitä. Sanoo mies, joka tykkää Leprechaun-elokuvista, että sinänsä, mutta joka tapauksessa taas me lähdetään tälleen. Nallepuh, kannattaako Nallepuh katsoa? Kyllä. Että niinku tää nyt on, mitä tää kesti? 1,5 tuntia. 1,5 tuntia. Että niinku, jos oikeasti tykkää slasher-elokuvista eikä nyt oota mitään huikeeta draamankaarta ja tarinankerrontaa, mutta tykkää semmosista ihan ok tehdyistä suhteellisen väkivaltaisista tapoista ja niinku katsoo, kun lapsuuden satuhahmot teurastaa tyttöjä metsässä, niin mikä jottei. Ja olihan tämä kuvattu siellä, missä niin Milne alun perin on niin kuvitellut, että 0,5 hehtaarin metsä olisi. Ja siellä, mikä on inspiroinut sitä aluetta, niin siellä on kuvattukin myös tämä. Ja sitten tietysti niinku se, että mulla katkesi ajatus, mutta niin 1,5 tuntia niin ei ole silleen paha, etenkin jos en mä nyt ehkä elokuvateatterin lipuhintaa tästä maksa, mutta jos tämä nyt jossain Netflixissä sattuu tulee vastaan tai jossain, niin ehdottomasti jos slasher-elokuvat maistuu, niin ihan ok semmoinen, että niin tietysti no, niin. Tämä on slasher viihdyttävä. On, juu. Että niinku, jos et nyt oota tosissaan mitään Shakespearein tarinankerrontaa tai mitään tällaista, niin tää on ihan ajaa asiansa oikein hyvin, että niinku, sinänsä voin suositella, jäädään oottelemaan jatko-osaa ja sitten jos nyt tää on joku juttu, että nämä Disney parempia nää vissiin jonkun niiden live action muut versiot, että niinku mieluummin mä näitä katon. Mietipä joku niin vaikka Ariel niin näiden tekemään näitä Niin, just tää, että niinku, jos sä kerran pystyt muuttamaan Nallepuhin, mikä nyt on suunnilleen viattomin ja rakastettavin Disney tämmönen pehmeä Nalle, niin psykopaattiseksi sarjamurhaajaksi, niin sit kun ruvetaan miettimään niitä muita Disney-hahmoja, Ariel on hyvä esimerkki. Tai sitten joku Dumbo. Et niin, Helina Keiju ilmeisesti on jollain mahdollisesti työalla. Helvetti, mitä niitä nyt on? Siis niinku, no Leijona kuningas on aika itsestäänselvä, mutta no Bambi tietysti joo. Mä halusin nähdä sen niin Saturday Night Live-version niin Bambista, että niin, Dwayne The Rock Johnson on Bambi. Kaikkea YouTubesta etsii Saturday Night Live Bambi. Jos et on nähnyt. Niin. Toi onhan Pinokkio. Et niinku tässä nyt taas sitten ruvetaan luettelemaan Disney-elokuvia, että niinku, mutta niin. Kaikki oikeastaan. Lumikki. Ja 7 zombia. Niin. Niin, miksei siis. Blood and Honey ei ole niin huono, mitä niin kuin kaikki arvostelut ja kaikki on niin kuin väittänyt. Tämä on kuitenkin loppujen lopuksi ihan pätevästi tehty. Kuvalaatu on ihan hyvä. Ainut, mikä mua vähän ärsytti, niin oli muutama kohta, kun ne juoksee metässä, niin se kamera heiluu vähän liikaa. Mutta niin Tämä budjetti on ollut alle 100 tonnia. Niin, alle 100 tonnilla niin kuvalaatu ja kuvaus ja kaikki tämä on ihan ok. Näyttely ei ole missään tapauksessa niin kuin
ärsyttävän huonoa. Että kyllähän se nyt näkee, että nämä nyt ei ole ehkä mitään maailman kokeneimpia näyttelijöitä, mutta ihan ok näyttelytyö ei sinänsä. No siis nämä oli harrastelijoita. Niin. Että niinku ihan ok näyttelyä ei se sinänsä haittaa, että niinku pikkusen tietysti näkyy se budjetti, mutta nyt pääasiassa ihan positiivinen yllätys itse asiassa. Mä ootin tästä aikamoista kuraa, kun olin katsellut niitä arvosteluita. Joo, tää oli jotakin, mitä ei osannut ehkä ihan odottaa, kun kuvittelin tosiaan itsekin, että se on vaan niin pari psykopaattia päättänyt, että he esiintyvät Nasuna ja Nallepuhina. Juu, mulla oli kanssa tää sama ajatus jostain syystä, mutta ei ne on oikein Nallepuh ja Nasu. Niin. Ja Nallepuh sanoo vain yhden muuten vuorosanan sen koko koska ne päätti olla puhumatta ilmeisesti. Sillä. Se oli Winnie the Pooh, Blood and Honey. Kyllä sillä nyt 1,5 tuntia illasta tappaa, jos se jostain löytää. Niin kuin silleen ei nyt välttämättä ihan hirveästi maksaisi siitä, mutta jos vastaan jossain tulee, niin kyllä se nyt katsoo, jos slasher-elokuvista tykkää. Että niin kuin ihan viihdyttävä ilta semmoisella verelämässä säilyssä eessä. Että sillä tavalla. Katsotaan, mihin seikkailuihin me päädytään sitten seuraavassa jaksossa, että mitä sieltä tulee. Se näkyy sitten ensi kerralla. Tää oli Nallepuh, verta ja hunajaa. Mä oon Aksu, toi on Jussi pimeydessä ja ei muuta kuin hyvää yötä.